Moi! Mä olen Eila Lokka, kohta 45-vuotias viestintäalan yrittäjä ja alan pitämään nyt tämmöistä ihan tavallisen keski-ikäisen naisen blogia. Ja ihan pakko tänään aloittaa siitä, kun aloitin taas lenkkeilyn. No oikeastaan en ihan tänään, vaan kävin tuossa viime viikolla kanssa ja silloin pystyi juoksemaan 3 kilometriä ja juoksin myös tänään. Ja aikaisemmin mulla on ollut aina iPhone rintsikoissa, ei tykkää, hikoilee ja sitten mulla on ollut ihan vanha-aikaiset kuulokkeet. Eli ihan tämmöiset iPhonein omat nappikuulokkeet, jotka sitten on ärsyttävästi siinä heilunut ja oli sitten aikamoinen elämys tänään, kun pääsi juokseen, kun oli ihan uudet kuulokkeet, tuote, sijoittelua, mainontaa, mutta siis voin ihan lämpimästi suositella Plattan Earsin. Oliko ne gigantista 89 €. Todella hyvä äänentoisto ja sitten kun niitä oppii käyttää, niin kätevä. Eli biisejä pystyy vaihtamaan, kun vähän liivuttaa sormea tonne ja biisin voimakkuutta saa isommalle, kun vähän liivuttaa tonne. Ja kaikkein kivoin yllätys oli, kun tuli sieltä lenkiltä ja kaveri soitti ja oli vähänkään apua, että pitääkö mun nyt ottaa toi puhelin tuolta hihakotelosta, niin yllätys. Napautin vaan sitä kuuloketta ja niinpä sieltä kaverin ääni alkoi kuulumaan ja kaveri kuuli myös minut. Eli oli kyllä semmoinen kerrankin positiivinen ostos, kun mä en ole tämmöinen tekniikan ihmelapsi. Sitten toinen, mitä mä testasin, oli sieltä samaisesta gigantista, oli tosi edullinen semmoinen käsivarsinauha, mihin saa kätevästi ton iPhonein ja se toimi niin kuin pitikin. Eli minäpäs tässä vähän strippaan. Elikkä tällainen, ainakin minun käsivarressani pysyi, tietenkin mulla oli siinä juoksutakki päällä, mutta ihan jees, että pysyy paikallaan ja hintaakin oli sitten se 7,90 ja kieltämättä aika hyvä fiilis, kun lämmintä oli tänään niin kuin varmaan auringossa lähemmäs 20 astetta ja ei ollut kiire mihinkään ja oikein ihana suora kun tuli, niin pisti vähäksi aikaa kävelyksi ja ihailin kaunista Länsiteiskon maisemaa. Ja sitten toinen vinkki, jos ette ole tämmöisiä himokuntoilijoita ja käytä kaiken maailman appseja ja sitten askelmittareita ja näin, niin jos haluatte mitata sen lähimaastossa sen oman juostun matkan tai suunnitella jonkun reitin, niin mä käytän sitä Kuntoplussan reittisuunnittelua. Ja sieltä jos mietityttää, että kuinkahan pitkään mä nyt tänään sitten jaksoinkaan juosta, niin siellä sä pystyt sen oman reitin sinne niin kuin naputtelemaan ja sitten se näyttää sen juostun matkan. Ja jos sä valitset kävellen, juosten, pyöräillen ja pistät siihen oman painon ja sukupuolen, niin se myöskin kertoo suurin piirtein sen kalorin kulutuksen. Eli se on myös semmoinen ihan mukava tämmöisen arkiliikkujan mittari. Mutta joo, tämä oli mun ensimmäinen blogipostaus tai videoblogipostaus tällaisena vähän niin kuin amatöörinä, eli ei työn kautta, että jatkossa yritän muutaman kerran viikossa höpötellä täällä ja käsittelen muun muassa ihan tämmöisiä arkisia asioita, kuten ihmissuhteita ja ruokavinkkejä ja saatanpa laittaa tämmöistä samanlaista tuotemainontaakin, jos oikein hyviä tuotteita sinne sattuu esille. Ei muuta kuin oikein aurinkoista päivänjatkoa. Moi moi!